Morjesta! Nyt olisi tarkoitus laittaa suomalaiset pöytärumpalit paremmuusjärjestykseen. 6.7. Kauhajoella järjestetään pöytärumpaloinnin SM-kisat. Tee itsestäsi 1-3 minuuttia pitkä videonpätkä tai videolinkki. Ja taputtele käsillä ja jaloilla semmoiset kompit aikaan, että hurvaat arvosteluraadin. Lähetä videolinkki osoitteeseen pluesrupiama2019@gmail.com viimeistään 3.6. mennessä. Videoklipeistä arvosteluraati valitsee 10 parasta ja loppukilpailu pidetään 6.7.2019 Pluesrupiama-festivaalin yhteydessä Kauhajoella. Niin, ja palkinnoista. Pohjanmaallahan on ollut aina komia palkinnot. Ohjeet ja muut lisätiedot www.pluesrupiama.fi. Ei muuta kuin kättä toisen eteen.